Ootko törmännyt tämmöiseen hedelmään? Tää on chocoappelsiini tai choconaveli tai millä nimellä se nyt kaupassa onkaan, mutta jos näet tän, niin osta. Nythän on jo niin kuin appelsiinien oikeastaan sesonkin alkamassa meillä. Taitaa se olla jo menossakin, mutta nämä on tullut kauppaan ja maistoin eka kerta. Tää oli ihanan makee. Siis tää on appelsiinista poikkeava. Sitten toinen veriappelsiinit on tullut. Joten miten sinä pilkot tai lohkot appelsiinin, koska minähän teen sen näin. Mut sitten veriappelsiini. On veriappelsiineja ja on puoliveriappelsiineja. Ja tää on. Veriappelsiini on ehkä vähän kirpeämpi kuin tuo choco. Mut nääkin on vaan niin hyviä. Ja hei, minä tykkään itse lohkoa aina. Appelsiinit. Plus minä leikkaan vielä tosta keskeltä sen valkoisena pois. Niin. Jos näet tän videon, niin tää on nyt sun merkki mennä ostamaan oikeesti appelsiineja. Tää on oikeesti siis tosi hyvä makuinen. Tää on semmonen makeempi. Ja tää on tosi pehmeä. Joten testaa ehdottomasti tätä, jos törmäät tällaisen.